Lähde tutkimusretkelle selkokieleen. Miksi kokositte tutkimusretkellä selkokieleen kirjan? Meillä on tavoitteena Suomessa, että selkokielen kehittäminen perustuisi tutkittuun tietoon. Ja tutkimusta on ollut toistaiseksi melko vähän, mutta nyt se on käynnistynyt ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että saatoimme koota yksiin kansiin tämän olemassa olevan tutkimuksen. Mitä uutta kirja sisältää? Ehkä lähtökohtaisesti tämä tutkimuslähtöisyys. Tässä on esimerkiksi yksi luku, joka yhdistää selkokielen tutkimuksen ja lukutaitotutkimuksen, ja sitten toinen luku, jossa puhutaan selkokielestä ja vammaistutkimuksesta. Ja myös vielä, jos mietitään näitä käytännön lähestymistapoja, niin tässä puhutaan myös yhdessä luvussa selkokielestä ja typografiasta, ja sekin on uusi avaus. Millä aloilla selkokieltä on tutkittu? Selkokielen tutkimus on ollut pääasiassa kielitieteellistä, mutta ilman muuta myös muilla aloilla selkokieltä voi ja kannattaa tutkia. Esimerkiksi meillä on tässä kirjassa yksi luku, joka koskee terveystaloustiedettä. Millaista tutkimusta tulevaisuudessa tarvittaisiin? Tässä kirjassa on muutamia ehdotuksia siitä, mihin suuntaan tutkimus voisi lähteä. Mutta mä ehkä jotenkin tässä digitalisoituvassa yhteiskunnassa mä nostaisin ehkä esiin sen ylipäänsä selkokielen ja kielellisen saavutettavuuden roolin verkkopalveluissa, koska saavutettavuuden tutkimus on tähän päivään asti pitkälti keskittynyt tekniseen saavutettavuuteen.